Kyvyt.fi on suomalaisille oppilaitoksille ja koulutusalan organisaatioille tarkoitettu e-portfoliopalvelu. Palvelun tavoitteena on tukea elinikäistä oppimista ja edistää oman osaamisen kehittämistä jo opintojen aikana. Kyvyt.fi on toimintavarma, edullinen ja kustannustehokas palvelu, joka on helppo ottaa käyttöön. Sitä voi käyttää kaikkialla, missä on verkkoyhteys. Palvelua käyttävät toisen asteen oppilaitokset, ammattikorkeakoulut, yliopistot, vapaan sivistystyön oppilaitokset sekä työelämän sidosryhmät. Kyvyt.fi-palvelu on kasvava yhteisö, jossa on mukana tuhansia käyttäjiä ja yli 80 eri oppilaitosta ja organisaatiota ympäri Suomea. Kyvyt.fi on Diskendum Oyn kehittämä ja ylläpitämä pilvipalvelu, joka on toteutettu Mahara-nimisen avoimen lähdekoodin sovelluksen pohjalta. Diskendum on virallinen Mahara-partneri. Diskendum osallistuu aktiivisesti kansainvälisen Mahara-kehittäjäyhteisön työhön, mutta vastaa itse palvelun kehittämisestä suomalaisten oppilaitosten erityistarpeisiin yhteistyössä oppilaitosten kanssa. Palvelu on integroitavissa Optima ja Moodle-oppimisympäristöihin ja käyttäjät rekisteröityvät palveluun ensisijaisesti jäsenorganisaatioiden oppimisympäristöjen kautta. Oppilaitokselle perustetaan Kyvyt.fiihin oma instituutioalue opettajia, opiskelijoita ja muita sidosryhmiä varten. Kyvyt.fi on avoin verkosto, joka tukee oppilaitosten yhteistyötä ja verkostoitumista sekä mahdollistaa projektien vetämisen yhteisessä ympäristössä. Kyvyt.fi on PLE eli henkilökohtainen oppimisympäristö, jossa on monipuoliset työkalut e-portfolion kehittämiseen ja ylläpitämiseen. Käyttäjä koostaa portfolion oman osaamisensa parhaita saavutuksia. Hän voi edelleen muokata aineistoaan ja luoda aineistosta näyteportfoliota esimerkiksi työnantajaa varten. Palvelussa on omat työkalut muun muassa ansioluettelon ja Europassin ylläpitämistä varten. Käyttäjä voi rakentaa ja julkaista e-portfolio-sivuston esimerkiksi harjoittelu- tai työpaikan hakua varten. Käyttäjä voi myös dokumentoida ja reflektoida omaa osaamistaan, esimerkiksi kerätä ja järjestellä tuotoksia ja pitää oppimispäiväkirjaa. Portfoliosivuille voi koota erilaisia tuotoksia, kuten blogeja, tiedostoja, videoita ja kuvia. Kaiken aineiston ei tarvitse olla Kyvyt.fi-palvelussa, sillä portfoliosivulle saa helposti upotettua tuotoksia muun muassa YouTubesta, SlideSharesta, Google Drivesta ja niin edelleen. Kyvyt.fi on sosiaalisen webin sovellus, mikä mahdollistaa verkostoitumisen palvelun muiden käyttäjien kanssa. Käyttäjä voi myös päättää, kenelle hän julkaisee portfoliosivujaan. Käyttäjä voi hyödyntää verkostoa muun muassa pyytämällä palautetta omille portfoliosivuilleen. Palvelun käyttö on opettajille ja opiskelijoille ilmaista. Opiskelija voi kehittää portfoliotaan myös valmistumisen jälkeen, sillä hänelle jää käyttöoikeus palveluun. Opettaja puolestaan voi koostaa omaa ammatillista portfoliotaan samalla kun hän ohjaa opiskelijoiden portfoliotyöskentelyä. Näin Kyvyt.fi tukee aidosti elinikäistä oppimista. Kyvyt.fi-palvelu mahdollistaa monipuolisen ryhmätyöskentelyn. Ryhmien avulla opettaja voi hallita ja ohjata opiskelijoiden portfoliotyöskentelyä, henkilökohtaisen opintosuunnitelman laatimista, työharjoittelua sekä toteuttaa pienimuotoisia verkkokursseja. Ryhmiä voi käyttää myös materiaalien jakamiseen opiskelijoille ja kollegoille. Kyvyt.fi tukee oppilaitosten ja työelämän yhteistyötä. Kyvyt.fi tarjoaa Galleria-sivuston, jonne käyttäjät voivat julkaista portfolioitaan eri tarkoituksia varten. Gallerian tehtävänä on edistää oman osaamisen kehittämisen ja näyttämisen kulttuuria ja helpottaa opiskelijoiden ja työelämän edustajien kohtaamista. Gallerissa työnantajat voivat etsiä vaivattomasti sopivia osaajia hyödyntäen palvelun tehokasta hakukonetta sekä luomalla automaattisia vahteja. Lisäksi työnantajat voivat julkaista palvelussa harjoittelupaikkoja veloituksetta. Tule mukaan kasvavaan yhteisöön.